että hei, kannattaa tulla. Joku laittaa vain se ovelta, että se on niin kuin pizzanätti laitettu vähän porkkana raastetta päälle. Sovellus. Okei. Mun mielestä on kyllä ollut hirvittävän huono. No joo, näköjään. Annoin pikkurin. Nappari. Se olisi niinku oikein niinku provosoitu, että et se olisi siinä töröttänyt ja oikein ruvennut sit ihan niinku törkeetä päästelee. Ja sitten on taas kuvattu, että haastattelimme